Tällä tavalla tulee kyllä nopeasti ja näyttävästi kakkoskakkosta ja useimmiten vielä aika täyssärmästäkin. Mutta kuivuessaan on päästä suunnikas ja muuten ihan riopelli. Kyllähän nää tietysti, jos teillä on sopimus sahuu lentokonetehtaan potkuriosastolle, niin sinne nää vallan mainiosti käy, mutta ei nää kyllä mihinkään muualle rakentamiseen käy. Otetaan nyt kumminkin tää välivaihdo siivapyörien koteloja. Pistetään se tämä. Tuohon on hitsattu tommonen RHS ja saharunko on tommonen. Tossa noin menee samaan linjaan ja tonne sisään pudotetaan sitten pienempi RHS. Siinä se välivaihdon suojus nyt on paikallaan. Kyllähän se oikeastaan aika söpön näköinen on. Tää on kyllä läänen kiva on, että nuo riemmit suojassa on. Taisin mä vähän silloin alussa tätä suottamollata. Lää se hyvä on. Näillä mennään.